Pystyisikö sä tietysti autolla? Tervetuloa aamulypsylle. Sandu! Ylämäkeen, laita vastusta. Lappeenrannassa 21 astetta. Kun katsot maailmaa, Tänä voit sen kauneuden. Kyllä. Mä otan täältä nyt flirttikoon. Täällä oli muuten... Ja mikä on teidän, hei, sanokaapa lempibiisi. Kuningas Cobra. Vanhaan malliin. Juuri. Kyllä. Se mitä muuta ei löydy levylaukosta, niin sitä ei tarvitse. Mikä vastus? Antti Tuska heti vaatia yhteistyökoska. Hän oli vetänyt piuhan niin, että ei mene lähtisesti. Menee tällä hetkellä. Tämä on ihan vaan meidän omaksi juoksi. Aina levylaukko. Oikein. Keskiviikkoisin kello 8. Levylaukkosta löytyy kaikkea. Hei!